Kuuntele, Peter. Sekuntien välissä on outoa tilaa. Se on tasainen kohta. Tasanko. Joskus tuntuu, että aika venyy kuin ritsa. Jos uppua kokonaan omiin ajatuksiin. Tai jos ei puhu mitään moneen kuukauteen tai tuijottaa kelloa koko yön. Niin aika menee ihan solmuun. Muuttuu taikinaksi. Ajasta voi päästä irti. Ajasta voi päästää irti. Sitä mä tässä treenaan. Sua ei voi mikään vahingoittaa. Sä oot turvassa ja lämpimässä. Haluatko kokeilla? Ihan heti ei välttämättä tapaa yhtään mitään. Se voi mennä tunti tai pari, mitä väliä. Meillä on koko yö.